Tervetuloa. Arctic Fashion Show starttaa nyt. Me aloitamme upealla äänimaisemalla, jota meille tarjoilee Hilda Länsman sekä Tuomas Norvio. Nauttikaa. Korrekt puhkaitte. Suomalehki täppe Arctic viikka fashion shows mielde. Vos pihtele dekkärde go jehki. Ensimmäinen kappale, joka me soitettiin, on nimeltään Jehki, jäätikkö.
Ja meillä on ilo olla mukana tässä Arctic Fashion Weekillä tai Fashion Showssa, Design Weekillä. Sörvet ja tsitsa chai, juuru tinka skippa rait. Viitardet ja tsitsa chai, schlatterdet justi baat. Viitardet ja tsitsa chai, juuru tinka husti baat. Viitardet ja tsitsa chai, schlatterdet justi baat. Viitardet ja tsitsa chai. Mm-hmm.
Se oli puoli improvisoitu kappale meiltä, jolla ei ole vielä ihan lopullista nimeä päätetty. Suojahahmu. Soitat minua. Isanko tajan ajuutta sattuu. Ja danin mun saalan ja laulotan. Isanko mainot molihkondus. Ja danin mun kesson laapuilu. Joja moina, mun joja handu, vain munu tuhka. Jojan tuina, don joja hahmo, vain munu. Ei undo, ei undo, ei undo. Ei undo, ei undo, ei undo.
kadas man volte kulan min ia name luodi halitan mahtsa duin puokchalit vuotjuut suuntaat luovanit ja ne ianan don Lea vastadus, halidan leat oasintus, oasintu. Uuta. Anna. Puokseli. Haciendo todo.
Kiitosat. Kiitokset meidän osalta. No niin, kiitoksia. Upea Hilda Länsman ja Tuomas Norvio. Ihan muutamalla sanalla ennen kuin me aloitetaan tuota muotinäytöstä, niin olisin kysynyt sinulta kuulumisia. Aivan upea on sinun äänesi. Kuinka kauan, minkä ikäisenä sinä olet aloittanut tämän laulajan urasi? No, mä aloitin ehkä mun joikaajan uran silloin, kun mä olin pieni lapsi. Mä tein ehkä 4-vuotiaana ensimmäisen joijun ja mä tein sen kuulle. Mutta sitten silleen enemmän aloin laulamaan varmaan yläasteikäisenä ja sitten päädyinkin 4 vuotta sitten Helsinkiin opiskelemaan Sibelius Akatemian globaalin musiikin linjalle. Ja siellä ovat opinnot olleet aivan upeita ja jatkuneet ja on päässyt siitä paljon ammentaa ja työskentelee monien eri yhtyeiden kanssa. Joo, tuossa kuulinkin, että te olette niittäneet oikein valtavasti kansainvälistä menestystä. Kerro ihan muutamalla sanalla, mitä kaikkea te olette tässä matkan varrella saavuttaneet. Joo, mä oon päässyt työskentelemään nyt 4 eri kokoonpanon kanssa ja viimeisin saavutus on ollut tämän Vilda-duon kanssa ja siellä meidät palkittiin tällaisella Music Moves Europe Talent Awards-palkinnolla, jonka sitten Euroopan komissio on järjestänyt. Vautsi, aika hienoa. On niin upean kuuloista ja hienoa, että sitä käytät sitä omaa äidinkieltä. Itse sävellät ja sanoitat näitä asioita, eikö vaan? Kyllä, itse aina haluan ja on tosi tärkeää olla siinä mukana, varsinkin sanottamisessa ja sävellystyössä myös, mutta sitten yleensä kaikkien näiden kokoonpanojen kanssa yhteistyössä säveltään. Kyllä. Sitten lopuksi muutama sana, aivan upea puku sinulla, niin kerro meille katsojille muutamalla sanalla tästä sinun puvustasi ja tällä on aivan oma nimensä ja nähtävästi myös ihan itse sitten teet näitä pukuja. Joo, tämä on käkti, eli tämä on Tenonjokivarren mallin kesäpuku ja tämä on tosi tärkeä tämä käkti niin kuin meille saamelaisille ja se kuvastaa paljon sitä, no, mistä me ollaan kotoisin ja näkee muitakin asioita siitä sitten. Ja sitten se on niin kuin teetetty just sille henkilölle, että se on hänelle sopiva hänen mittojen mukaan ja hänen näköisensä. Ja tämä on tämmöinen mun blingi-versio. Se näyttää todella hienolle. Oikein paljon kiitoksia sinulle, että olit täällä meillä mukana ja onnea ja menestystä myös sinulle tulevaisuuteen. Kiitos paljon. Kiitoksia. Ja tästä sitten lähdemme jatkamaan. Eli tuo Arctic Fashion Show starttaa tuota pikaa. Minä lähden tuonne toiseen suuntaan ja ennen kuin varsinaisesti lähdemme sitä muotia katsastelemaan, niin kerron muutaman sanan tästä upeasta paikasta, missä tällä hetkellä olemme. Eli Arctic Snowhotel alueella, eli aivan upea lomakohde niin kaikille, vaikkapa koko perheelle. Täällä on upea lumilinna, jossa voitte käydä tutustumassa. Siellä on icebarit ja siellä voi yöpyä muun muassa. Siellä on jopa kappeli, että jos haluat erilaisia häitä viettää, niin sekin on täysin mahdollista. Täällä on poroja myös aina tuossa aitauksessa, vaikka perheen pienimmätkin pääsevät niitä katsastelemaan. Yövytään upeassa iklussa ja nautitaan tästä Lapin taiasta tai vaikkapa revon tulista. Eli tervetuloa seuraamaan kanssamme muotia, niin arktisia, upeita suunnittelijoita kuin totta kai myös trendikkäitä muotialan yrityksiä. Ensimmäinen yritys, joka tämän starttaa, on Arctic Queen. Arctic Queen on kunnianosoitus pohjoisen vahvoille naisille. Entisaikoina aktiiviset oman tien kulkijat poltettiin noitina. Tänään heitä kutsuttaisiin ehkä yrittäjänaisiksi. Kaikille meille moderneille nomadeille ripaus eksotiikkaa hengittävän villan muodossa, esteettistä, eettistä, ekologista sekä eroottista. Upeat jalkineet, ne te löydätte toffeli-mallistoista.
me jatkamme tämän Arctic Queen upea malliston matkaa. Patentoitu muun muassa hali viittahoikentaa, antaa uumaa ja muuttaa myös henkistä ilmastoamme. Se inspiroi halaamaan. Luonnollisesti made by adults, aikuistyövoimalla Lapissa tehtyä. Ole siis oma itsesi, suorista kruunusi ja anna upean sisäisen Arctic Queenisi loistaa. Upeita kotimaisia, ennen kaikkea huippudesignia, sitä meille tarjoaa Arctic Queen -mallisto. Jatkamme edelleen tämän upean Arctic Queen -malliston parissa. Arctic Queenhan toimii tuolla Saariselällä. Eli sieltä löytyy suunnittelijat ja kotimainen taattu, laadukas, eettinen mallisto Arctic Queen. Luontuus johti vatjolla, vilta millä nukirtasa, suoi otsada ja hurada. Ja aivan upeat uudet mallistot jalkineisiin löytyy Toffeli Finland -mallistoista. Uuden näköisiä, trendikkäitä, huokikkaita. Lappilainen Arctic Queen on todellakin kunnianosoitus pohjoisen vahvoille naisille, kuten vaikka tässä heidän upealla mallistollaan. Seuraavaksi Arctic Heart, joka on Katijuu-designin, Kinos-designin, Kaima-designin, Digi-Julian sekä valokuva ja Tinan yhteinen yhteistyöyritys. Arctic Heart on rovaniemeläisten, mikroyrittäjien ja huippuammattilaisten yhteistyökonsepti, jonka tuloksena syntyi monitahoinen arktisen muotoilun ja luovuuden brändivideo.
Korkealaatuiset tuotteet ja palvelut ovat saaneet inspiraationsa Lapin luonnon kauneudesta, sen henkeä salpaavasta tunnelmasta ja kuvastavat arktisuutta parhaimmillaan sopien saumattomasti yhteen. Teollinen muotoilija Kaisa Sipovaara suunnitteli korut, artenomi Kati Juujärvi hilkan sekä kintaat ja vaatesuunnittelija Kirsi Nordberg iltapuvun. Upea Arctic Heart! Upea Arctic Heart ja todella hyvinkin suuren juhlan mallisto. Me menemme eteenpäin ja seuraavaksi saamme lavalle oranssi karhumalliston. Oranssi karhu on vapaa-ajan lifestyle-myymälä. Liike sijaitsee Pellossa Jylhän Lohijoen Torniojoen rannalla. Oranssin karhun löytää vihreä pysäkki kauppakeskuksesta. Käy siis kurkkaamassa ja löydät meidät toki myös Instagramista sekä Facebookista. Lisäksi liikkeessähän on muun muassa korkealaatuiset Sauli Lakkapään Knives and Tools -puukot ja erittäin laadukkaita tuotteita. Merkkejämme ovat muun muassa Balmoir, Barbour, Vaibias, Chevalier, Columbia, Fila, Fjällräven, Maloja, Palmroot, Terhi Pölkki sekä Ukin mallistot. Myötä siirrymme Lumimari-mallistoon ja tuon Lumimarin löydätte myös tuolta Pellosta. Lumimaristahan löydät todella laadukkaita kotimaisia design-tuotteita. Lumimarista löydät myös kaikki asusteet, mitä näet tässä sisään tulossa. Löydät aitoja pohjoisessa valmistettuja tuotteita, arjen juhlaa rennossa ilmapiirissä. Merkkeinä muun muassa Marimekko, Laurie, Aarikka, Joutsen, Ritva Falla sekä Pirita ja Masai mallistot. Tässä siis Lumimarin tämän kevään upeaa mallistoa. Seuraavaksi Airamo Design-mallistot, yksilöllisiä ateljee-tuotteita. Airamo on yksilöllisten design-takkien valmistaja.
tässä näytöksessä upeat nahkatakit, ylelliset poronmokkatakit, villakangastakit, kääntötakit ja perintöturkeista valmistetut sisäturkit ovat pieni pala monipuolista osaamista, vahvaa ammattitaitoa ja vuosikymmenien kokemusta. Airama Design on takkiatelje, joka valmistaa sinullekin unelmiesi takki. Tervetuloa Airama Design Vateljeen myymälään Tornioon, kauppakatu 12. Jalkineet tässä sisään tulossa löydätte Pomarin uutuusmallistoista. Me saamme tuota Airama Design-mallistoa vielä lisää, eli kotimaisia ateljetuotteita ja ennen kaikkea upeita uusia materiaaleja. Ja tässä muun muassa villakangastakkeja sekä näitä ylellisiä poron mokkatakkeja. Airama Design, tyylikkäät upeat tuotteet, ja näihin pääsette tutustumaan Torniossa. Ja tämän jälkeen me siirrymme sitten hyvinkin upeaan, maagiseen sisääntuloon. Irene Kangasniemi, Horn Work on kyseessä, ja tänne lavalle me saamme shamanin, joka on Aikian poika. Eli Irene Kangasniemi on taiteilija, joka on valmistanut tuon shamaani Aikian pojan turkin aivan aidon mallin mukaan. Hän itse on tämän Aikian pojan shamaanin jälkeläisiä sieltä satojen tuhansien vuosien saatosta. Aikian poikahan on asunut tuolla Kitkan seudulla. Ja hän halusi, että hänelle rakennetaan lammasturkki sen vuoksi, että naapuri haluaisi hieman lisää lohia. Ja hän sitten taikoi niitä lohia lisää sille talonpojalle ja sen kautta sitten hänet mietittiin noidaksi ja loppujen lopuksi hänet sitten poltettiin. Tässä siis Irene Kangasniemi, Hornwork, ja tämän kautta jatkamme Lapin yliopiston naamio-mallistolla. Lapin yliopistolta Johanna Oksasen suunnittelemat ja valmistavat naamiohahmot on työstetty Pellavasta osana hänen taiteellista väitöksen jälkeistä tutkimustaan. Osa naamioista kuvastaa stereotypioita erilaisista ihmishahmoista. Kolme tunnenaamiota puolestaan visualisoivat pelkoa, vihaa ja surua. Naamiot tunteiden tulkkina -teemalla on haluttu tuoda esiin ajatusta siitä, miten usein negatiivisina pidettyjen tunteiden olemassaolo ja ilmaisu on ihmiselle tärkeää.
Ja tässä siis Lapin yliopisto, Johanna Oksasen suunnittelemat ja valmistavat naamiohahmot sekä Irene Kangasniemi, shamaani, aikia, aikian pojan kokonaisuus. Tämän myötä me jatkamme matkaa Lapin yliopiston mallistoilla ja ensimmäisenä lavalle saapuu Tanja Pohjolan mallistot. Tanja Pohjolahan on pohjoisesta kotoisin oleva vaatetussuunnittelun opiskelija Lapin yliopistosta. Nyt nähtävillä oleva kaamosmallisto kuvaa pimeää vuoden aikaa, joka ei kuitenkaan ole synkkä ja pelottava, vaan kaikessa hämäryydessään turvallinen ja rauhoittava. Pohjola on ennen kaikkea materiaalilähtöinen suunnittelija, joka lisäksi pyrkii raaka-aineen tarkkaan käyttöön. Tämänkin malliston vaatteista osa on tehty niin kutsutulla zero waste-tekniikalla, jossa kangasta ei mene lainkaan haaskuuseen. Pohjolan käsialaa ovat myös asujen mukana olevat korut, joita hän suunnittelee kivipohja tuotemerkille. Upeat poronsarvikruunut, ne ovat tietenkin Irene Kangasniemen Hornwork-mallistoa. Upea, tyylikäs Lapin yliopiston Tanja Pohjolan mallisto. Me pysyttelemme edelleen Lapin yliopiston suunnittelijoista. Seuraavaksi lavalle saapuu Henni Kuvajan mallistot. Tämä vihreä juhlapuku on aivan ensimmäisestä suunnittelemastani vaatemallistosta, jonka inspiraationa toimi Berliinin historia. Toinen asu on valkoinen juhlahaalari, joka on suunniteltu aikuisen naisen juhlapuvuksi. Kolmas pitkä iltapuku on vuoden 2019 Linnan juhliin suunnittelemani ja valmistamani puvun kokonaisuus ja ennen kaikkea mallikappale. Suunnittelijana olen suuntautunut yksilöllisiin pukuihin ja juhlaasuihin. Inspiraatiolähteinä suunnittelussa ovat luonto, kirjallisuus, kuvataide, elokuvat, 1920- ja 30-lukujen muoti. Ja poronsarvikruunut, nehän löytää Irene Kangasniemi Hornwork-mallistoista. Henni Kuvajahan arvostaa esteettisyyttä, ajattomuutta ja yksilöllisyyttä suunnitteluissaan. Kauneuden luominen on mielestäni yksi tärkeimmistä suunnittelijan tehtävistä. Ja tämän jälkeen askel eteenpäin Pirita Design-mallista. Pirita Designhan valmistaa laadukkaita tuotteita, muun muassa pellava- ja alpakkaneuleita. Suunnitteleva sekä valmistava paikallinen yritys löytyy Sodankylästä.
suunnittelijana Pirita Pernu-Lehtinen. He suunnittelevat klassisia, pitkäikäisiä neuleita, joihin koruilla ja asusteilla saa monikäyttöisyyttä. Aitous, paikallisuus ja ekologisuus ovat tärkeitä arvoja. Teemme vaatteita upeista luonnon materiaaleista, samanlaisia asioita arvostaville käyttäjille. Kivijalkamyymälä ja tuotantotilat sijaitsevat Sodankylässä. Neuleita myynnissä useilla jälleen myyjillä ympäri Suomea, myös Saksassa, Sveitsissä, Tanskassa ja Alankomaissa. Pirita Designin verkkokauppa palvelee ympäri vuorokauden osoitteessa pirita.fi. Ja me pysyttelemme edelleen tuossa Pirita-mallistossa. Eli kuten tuossa alussa kerroinkin, paljon erilaisia upeita alpakkaneuleita löydätte sieltä. Myös alpakka-pellavaneuleita, kuten tässä sisään tulossa. Pirita Design on yhdistänyt kahden upean materiaalin, alpakan ja pellavan ominaisuudet neuleisiinsa. Eli upeita, laadukkaita, kotimaisia tuotteita. Jalkineet, ne te löydätte kotimaisen pomarin mallistoista. Tähän on todella kotimainen tuote. Pirita-mallistoja hän te löydätte monista muotialan yrityksistä. Me jatkamme edelleen tuolla mallistolla. Ja tässä sisään tulossa sitten jälleen näitä uusia heidän mallistojansa. Tässä neule mekkoina muun muassa. Arctic Fashion Showssa on ensi esittelyssä Pirita Design kesän 2021 mallisto. Pellava neulemalliston kesän värit ovat maanläheisiä ja neuloksissa yhdistellään upeasti pitsimäistä ja tasaista pintaa. Mekot ovat aina olleet Pirita Design -malliston sydän. Haluathan sinäkin pukeutua mekkoon, joka tuntuu juuri sinulle tehdyltä ja jonka kanssa on mukava olla. Ja Pirita Design -mallistoa vielä saamme tänne lisää ja ennen kaikkea juuri kotimaisista laadukkaista materiaaleista valmistettuna. Tässä sisään tulossa puhumme Pirita Design -malliston pellava neuleista. Eli rennot, kevyet ja pitsimäiset neuleet ovat kesäpäivän pelastus. Nämä vaatteet sopivat niin kesälomalle kuin rentoihinkin tilanteisiin tai vaikka yhdisteltynä juhlavampiin kokonaisuuksiin. Jalkineet ne te löydätte toffelimallistosta. Ja
Merita-designin pellava mallisto, eli pellavakuidun hyvää tekevät ominaisuudet ovat aina huippuluokkaa. Pellava hengittää, se on kesäkuumalla viileä ja talvella lämmin. Pellava pitää ihon pehmeänä sekä kuivana, ei allergisoi ja on luonnostaan antibakteerinen. Jälkeen sitten siirrymme korujen maailmaan. Ensimmäisenä damastikoru mallista. Damastiteräshän kehitettiin Syyrian Damaskoksessa yli 2000 vuotta sitten. Se oli edelleen vallankumouksellinen materiaali kestävyytensä ja siihen saatavien erityisten kauniiden kuviointien ansiosta. Koruissa käytetään ruostumatonta damastiterästä sekä hopeaa. Nämä kaikki valmistetaan Rovaniemellä yhdistäen modernia, nykyteknologiaa ja perinteisiä käsityömenetelmiä. Ja saamme lavalle lisää pausekorumallistoa. Pausekoruthan valmistetaan käsin suomalaisesta koivuvanerista, kierrätysnahasta sekä farkusta. Metalliosat ovat allergista vapaata, ruostumatonta terästä. Asuthan te löydätte veitsin mallistoista ja jalkineet toffeli mallistoa. Ja tässä sisään tulossa damastikoru sekä pausekorut. Miehen asu löytyy Sokoksen mallistoista. Ruotas muu vähän leena tietuu, lää mun jäähti ustipan. Seuraavaksi siirrymme Sokoksen mallistoihin. Sokoshan on avannut myymälänsä myös Rovaniemelle ja tietysti Sokoksiahan te löydätte kaikista Suomen suurimmista kaupungeista. Sokos Rovaniemi on viihtyisä ja monipuolinen tavaratalo, joka sijaitsee Lordin aukion laidalla. Sokoksen naisten ja miesten maailmoista löydät runsaan valikoiman muotivaatteita sekä asusteita. Kauneuden maailma puolestaan hemmottelee korkealuokkaisilla kosmetiikkatuotteilla. Sokoksella on paljon laatutuotteita, muun muassa Marimekon, Ville Veinon, Nanson, Turon sekä Espritin mallistoja sekä monia muita, muun muassa heidän omia tuotemerkkejä. Tässä Sokoksen tämän kevään uutuusmallistoja. Niitä saamme tänne lavalle vielä lisää seuraavan sisääntulon myötä. Siellä Sokoksellahan toimii myös kodimaailma, joka tarjoaa valikoiman asumisen ja sisustamisen tuotteita. Tavaratalon valikoimissa on kotimaisten ja kansainvälisten merkkituotteiden lisäksi todellakin näitä Sokoksen omia edullisempia tuotemerkkejä,
ja S-etukortilla Sokokselta saa sekä bonusta että kuukausittain vaihtuvia tuoteetuja. Seuraavaksi lähdemme katsomaan luoniva korumallistoa, eli uutuustuotteita, aivan uusi designeri tuolta Kauneuden ja Kuusamon luonnosta ammentaa näitä mallistoja. Nämä luoniva design-mallistothan on poron sarvesta valmistettuja koruja, ja ne on kaikki tehty täysin käsityönä. Koska kyseessä on värjäämätön luonnon materiaali, on jokainen koru taideteos, jonka värisävyt ja muodot voivat vaihdella. Asut löydätte Tredonnen mallistoista ja jalkineet Toffeli Finland -mallistoja. Oululaiset ukkelit Paine Clothingin takana, eli uusi Paine Clothing-mallisto. Eli pitkään hautunut ja vihdoin päivänvalon nähdyt ikioma vaatebrändi on perustajiensa toteutunut unelma. Brändi syntyi vahvasta halusta luoda vaatteita oman vision ja arvojen säästämänä. Yritys haluaa luoda kestävästi kehittyvän vaatebrändin, jonka takana voi seistä nyt ja tulevaisuudessa. Katumuotia laadukkaista materiaaleista, kestävää muotia oululaisella asenteella. Jalkineet tässä sisääntulossa Pomarin uutuusmallistoja. Seuraavaksi upea uutuus Prisman Antti Tapani -mallista. Rovaniemen oman pojan uusi mallisto on saanut nytten suunnansa, ja näitä mallistoja te löydätte vain ja ainoastaan Prismasta. Antti Tapani -malliston takana on ajatus siitä, että monet asiat, jotka tänään koetaan normaaliksi, ovat joskus olleet outoja poikkeuksia. Brändi tekee työtä laajentaakseen erilaisuuden ja moninaisuuden elintilaa ja tuodakseen entistä avarakatseisempaa uutta normaalia. Läive suuraa, pouteen kaupunkiin.
saamme vielä lisää tuota Antti Tapani -mallistoa. Antti Tapani -vaatteissa katumuoti yhdistyy moderniin sporttihenkisyyteen. Tuotteissa on aina tavallisesta poikkeavia, erittäin laadukkaasti viimeisteltyjä yksityiskohtia, jotka auttavat ihmisiä erottumaan massasta. Brändi ei pyri tekemään erikoisia vaatteita, vaan käyttövaatteita raikkaalla ja persoonallisella otteella. Kekseliäisyys ja jatkuva uudistuminen ovat keskeinen osa brändin tyyliä. Kevät-kesä 2021 -mallisto nyt saatavilla vain Prismasta. Siirrymme tuonne näytöksen loppuosaan, mutta ei missään tapauksessa vähäisimpään, upea, tyylikäs, elegantti Tredonne-mallisto. Tredonne-myymälähän on perheyritys Rovaniemen ydinkeskustassa, Sampo-keskuksessa, jossa yrittäjinä toimii Rosa ja Aija Seppänen. Tredonne tarjoaa ainutlaatuisen, tarkasti valikoidun elämyksen muodin maailmaan, ja heidät tunnetaan myös loistavasta asiakaspalvelusta, jossa jokainen asiakas on, otetaan huomioon ja saa omaa stylauspalvelua. Tyylikästä, eikö totta? Tredonnen upea mallisto. Tuota jatkamme eteenpäin. Eli Tredonnehan on erikoistunut naisten vaatteisiin, kenkiin sekä asusteisiin. Persoonallisesta, tarkoin valikoidusta valikoimasta löydät huippumuotia niin juhlaan, töihin kuin arkeen. Tredonne-shopin löydät myös www.tredonne.fi, eli heidän omalta nettisivuiltaan, ja heillehän on avautunut myös oma verkkokauppa.
Ja kevään erilaiset juhlathan ovat tulossa. Myös juhlaan te löydätte upean näköiset tuotteet Tredonne myymälästä. Tässä katsaus Tredonnen kevät-kesä 2021 mallistojen herkkuihin matkaamalla tyylikkääseen casualiin, taikka trendeihin tai vaikkapa sitten sinne suurempaankin juhlaan. Kotimaiset ja ulkomaiset huippubrändit omalla tyylillä ja rohkeasti. Näemme klassisia sävyjä, laatuja ja luksusta, kestäviä valintoja, ihanilla materiaaleilla, ennen kaikkea Tredonnesta. Tyylikästä, eikö totta, Tredonne myymällä. Ennen kuin menemme aivan näytöksen loppua kohden, jalkineethan löytyvät siis Pomarilta, eli lähituotantona valmistettua vastuullista laatua sekä rentoa pohjoismaista tyyliä. Tutustu uutuuksiimme ja nauti niistä säässä kuin säässä yli 50 vuoden kokemuksella. Näytöksen jalkineissa myös toffeli, eli tuo arkeen ripaus luksusta Swarovskin kristallein säkenöivillä upeilla toffeleilla. Toffelit ovat aito suomalainen käsityötuote, täällä suunniteltu ja valmistettu lämmöllä juuri sinulle. 100% lampaan villaa. Ja tämän jälkeen me saamme sitten nuo kaikki mallit tänne luoksemme finaaliin, eli tässä katsaus teille upeista design-tuotteista. Eli siellä oli paljon myös upeita muotialan yrityksiä, joten ei muuta kuin tervetuloa tutustumaan ja ostoksille, vaikkapa sitten niin kevään, kesän, syksyn kuin talven mallistoihin. Känskelien viisohdas kovalla. Tämän näytöksen meikki ja kampaushan on Juliana Grundström, Beauty Juliana G. Mallistoa, Stylaus Janina Grundström, näytöksen suunnittelu ja toteutus Fashion Model Agency, tuottajana Rovaniemi Business, Arctic Design Week sekä Fashion Model Agency. Lumiveistokset Lapin yliopiston taiteiden tiedekunta, opiskelijatiimi, kuvaus Fantastico Production. Kiitos Rovaniemi Business ja Arctic Design Week sekä Arctic Snowhotel upeasta kokemuksesta täällä Sinetässä Rovaniemen kupeessa. Ja tämän jälkeen me saamme tänne lavalle kaksi upeaa taiteilijaa, eli tangon taitajat Marjo Selin ja harmonikkataiteilija Tatu Kantomaa, Piste-kollektiivi.
Thank you.